Fokusointi on vain niin tuskaista. Marmeladitarinalla saat asenteet muuttumaan laakista. Näin se menee, maailman paras johtamisoppi. Jokaisella organisaatiolla on ruokalusikallinen resursseja, eli marmeladia. Resursseja on ihmisten osaamiset, prosessit, tehtaat, IT-järjestelmät ja niin edespäin. Johto voi itse päättää, kuinka monelle pahtoleivälle marmelaadi levitetään. Jos pahtoleipiä on liikaa, kerros on ohut eikä tarjoma maistu miltään. Häviät kilpailussa. Ei näin. Niukkuutta on kornia levittää. Ei kaikkea kaikille. Se strategia ei lennä. Fokusoi. Kirkas positiointi on merkityksellinen. Pitää etsiä juuri se oikea määrä pahtoleipiä. Pitää olla kökköjä, herkkupaloja. Siitä asiakas pitää. Toimittaja, joka yrittää liikaa, ei voita. Kerro marmeladitarina ihmisille. Saat nähdä, että marmeladi tarttuu.